Taas mennään. Ja nyt kun tää saatiin. No. Joo, tähän tällainen simppeli vielä muutama Java-homma, eli sisä- ja anonyymit luokat. Aloitetaan tästä sisäluokista, eli periaatteessa me voidaan luokan sisällä määritellä toinen luokka. Tätä nyt on vähän siellä näkynytkin joskus harkoissa, mutta siis tähän on tiettyjä tarpeita. Eli siis tämä sisempi luokka, tämä on kuin luokan jäsen muuttuu, eli me voidaan laittaa sille protected, private, public määreet, jos näin halutaan. Eli sitten meillä on täällä vaan tuo mouth tässä tapauksessa. Eli joskus tällaiselle keissille on tarvetta. Tämä ei ole tämän kurssin kannalta se maailman olennaisin asia, mutta mainitaan tässä kuitenkin. Sisäluokka tekee ulommasta luokasta ei-serialisoituva, mikäli se ei implementoisi serializable-rajapintaa, eli tämän sisäluokankin pitäisi implementoida se rajapinta, mutta ei ole kuitenkaan suositeltavaa serialisoida luokkaa, jonka sisällä on minkäänlaista sisäluokkaa, eli se vähän niin kuin kannattaa siis tarkkaan miettiä, että tarvitaanko sitä sisäluokkaa vai ei. Sitten on myös olemassa anonyymiluokka, eli avatar on mahdollisuus sisäluokasta anonyymin. Eli se tarkoittaa sitä, että siitä luokasta ei pysty tekemään kuin yksi instanssi. Se on vähän niin kuin singleton, mutta se on siellä luokan sisällä. Ja anonyymin luokkaa käytetään tietyissä tapauksissa koodin selkeyttämiseen ja lyhentämiseen. Tällaiset asiat on tosiaan muissakin ohjelmointikielissä hieman eri tavalla, että sitten taas muista ohjelmointikielistä löytyy myös anonyymit funktiot, mitkä Javassa sitten taas on niin kovassa huudossa olemassa. Ne löytyy taas niin kuin jostain Pythonista, PHPstä. Anonyymiluokka on siis tällainen. Eli meillä on tässä nyt interface greeting. Ja se tarjoaa, että ne luokat, jotka implementoivat tämän interface, niin niiltä pitää löytyä greet ja greet someone. Eli jonkunnäköinen stringin parametri. Sitten meillä on tällainen say hello-metodi, jonka sisällä määritelty sitten. Tämäkin on jossain isomman luokan sisällä, siis tämä koko koodi. Täällä siis määritellään English greeting, ja tämä nyt ihan siis implementoi tämän greeting rajapinnan. Eli tämähän on siis sellainen luokka, kun me ollaan totuttu aiemminkin. Eli sitten me vaan tehdään täällä näille metodeille toteutukset, eli meillä on tällainen metodi greet, joka kutsuu tätä toista greet, ja se antaa sinne vaan sitten niinku tällaisen default parametrin world, eli sitten me kutsutaan tätä, ja tämä tulostaa vaan ruudulle hello world, tai jos me kutsutaan hello Antti, niin sitten se tulostaa, että hello Antti. Ja sitten tässä myöhemmin me luodaan tästä English greetingistä, tästä näin olio. Ja tämä on ihan ok, eli tämä toimii niin kuin aina ennenkin. Meillä on nyt tyyppi on tämä greeting, tämä interface toimii tossa, mutta se konkreettinen olio on sitten English greeting, ok. Ja sitten tässä tehdään vastaavanlainen Finnish greeting. Tähän pitäisi periaatteessa. No joo, ei mitään. Eli siis tässä nyt vaan suoraan asennetaan sinne tämä niinku anonyymi luokka. Eli me käytetään interfacein määrittämään. Ei interfacesta voida tietenkään luokkaa tehdä, mutta me käytetään tässä greetingiä, eli me implementoidaan se. Ja sitten se luokan määritelmä tulee tähän sen jälkeen tänne sisälle. Eli täällä nyt vaan sitten tehdään tämä sama asia, mutta suomeksi, eli tämä sanoo hei ja hei maailma, jos kutsutaan tyhjänä. Ja täällä kun nyt lopussa sitten näitä molempia olioita, eli tuossa luodaan tuo ensimmäinen olio ja tässä luodaan toinen olio, ja niitä kutsutaan, niin se sitten tulostaa hello world ja hei Antti.
Ei tääkään siis tän kummosen peli. Tää on pikkasen lyhyempi, että meillä on sen sijaan, että meillä on näin monta rivikoodia, niin meillä on sitten vaan näin monta rivikoodia. Pikkasen lyhentää, mutta ei tota hirveän merkittävästi. Näistä ei tämän enempää. Tää oli vaan tällainen teoreettinen maininta, että jos törmäätte tällaisen koodiin tai tällaiseen koodiin, niin tiedätte mistä on puhe. Näitä tietysti saa käyttää, mutta kannattaa aina miettiä, että onko tarpeellista, että me laitetaan luokan sille toinen luokka vai ei. Mutta ei näistä sen enempää, niin mene sinä nyt pois ja sinä nyt.